Moi! HMK juniorit ovat menestyneet viime vuosina hyvin. Junnu-toiminta on ollut kovassa nosteessa muutaman aktiivisen ihmisen ansiosta. HMK 100-nimellä kilpailevat joukkueet harjoittelevat yhdessä niin ajamista kuin muutakin. Tänään tutustumme HMK junioritoimintaan. Tervetuloa! Moikka! Kerroppas, kuka sä oot? Moi, mä oon Onni Kämäri. Kuinka kauan sä oot ajanut? Nyt en oo ajanut 9 vuotta. No niin, mitä sä tykkäät motocrossista? No, kilvan ajaminen ja sitten kaikki, kun mennään treenaan. Ja... No. Harrastatko sä sitten jotain muuta crossin lisäksi? Frisbee-golfia, sitten talvella laskettelua ja sitten käyn pyöräilemässä. Okay. Mikäs kisoissa on parasta? Kavereitten näkeminen, ketään niinku nää muualla kuin näissä kisoissa tai treeneissä ja sitten niin kuin, no se kilvan ajaminen. Onkas mitä tavoitteita sulla tänä kesänä? Päästä ainakin 15 joukkoon. Ja mikäs on parasta kesässä? Se kun ei oo koulua. No moikka! Kerropa kuka sinä olet? Mä oon Lauri Kallikorv. Kauanko sä oot ajanut? 3 vuotta. Mitä sä tykkäät motocrossista? No, että voi ajaa niinku, että näkee kans kavereita ja sitten voi olla kisoissa ja niin. No, harrastatko sä jotain muuta crossin lisäksi? No, talvella laskettelemista ja pyöräilyä ja en kovin muuta. No, mikäs kisoissa on parasta? No, että näkee taas kavereita ja että kans pääsee ajamaan. No, mitkä sun tavoitteet on tänä vuonna? No, A-finaaliin 23. Okei. Okay. Mikäs on parasta kesässä? Jäätelö. No niin. Moikka. Kuka sinä olet? Moi, mä oon Ukko Allu. Kauanko sä oot ajanut? 8 vuotta. Mitä sä tykkäät motocrossista? No, siitä, että siellä voi olla, saa hyvin, no hyppyrit on kiva ja sit siellä on kuitenkin. Harrastatko sä jotain muuta? No mä käyn talvella laskettelemaan ja sitten pyöräilemaan. Ja... Mikäs kisoissa on parasta? En näkee kaveri. Mikä sun tavoitteet on tänä vuonna? No päästä A-finaalissa sinne 10 joukkoon. Okei, okay. Mikäs on parasta kesässä? Jäätelö. Moikka! Kuka sinä olet? Moi, mä oon Rossi. Kauanko sä oot ajanut? Joku 9 vuotta. Mitä sä tykkäät motocrossista? No se on kiva, ja siinä saa kisailla. Ja... Harrastatko sä jotain muuta? Koripalloa. Mikäs kisoissa on parasta? No nähdä kavereita ja kisailla. Mikä sun tavoitteet on tänä kesänä? Päästä A-finaaliin. Ja mikäs on parasta kesässä? Jätski. Moikka, kuka sä oot? Mun nimi on Lars. Kauanko sä oot ajanut? Mä oon ajanut 4 vuotta. Mitä sä tykkäät motocrossista? Motocrossissa on kiva, kun ajaa, niin tulee semmonen vapaa fiilis. Harrastatko sä jotain muuta? Kyllä, mä itse asiassa soitan rumpuja sekä talvella laskettelua sekä alamäkipyöräilyä. Mikäs kisoissa on parasta? Kisoissa on parasta semmoinen, kun näkee kavereita ja tämmöinen rento fiilis. Mitkä sun tavoitteet on tänä kesänä? Tavoitteet tänä kesänä on päästä A-finaalin 30 sakkiin. No mikäs on parasta kesässä? Parasta kesässä on jäätelö. Moi. Kuka sinä on? Emil. Kauanko sä oot ajanut? Kohta 2,5 vuotta. Mitä sä tykkäät motocrossista? No kun pääsee ajaa kovaa ja pitää kavereitten kanssa hauskaa. Harrastatko sä jotain muuta? En mä. Mitäks kisoissa on parasta? No kun pääsee ajaa ja kisaa ja pitää hauskaa. Ja... Mitkä sun tavoitteet? Olla meidän kärkeä. Mikä sun parasta kesässä? Syö jäätelöä. Kerro Aleksi vähän, kuka sä oot?
kerro Aleksi, no Aleksi ja moottorurheilu tausta ollut pitkään. Nyt ollaan tää Junnu motocrossin parissa ja Helsingin moottorikerho edustettuna, niin tervetuloa asfalttivarikolle. Kuten huomaatte, näähän on aina meillä crossissa. No. Mikäs teidän rooli on niin tässä HMK-satakuviossa? No, me yritetään tuoda positiivista energiaa ja viedä legendaarista kerhoa eteenpäin ja näyttää sitä myös, mikä se kilpailullisuus on siinä homman junnujen kanssa. Ja ehkä se positiivisuus, yhdessä tekeminen ja totta kai se kilpailullisuus, niin se on ehkä niitä juttuja, mitä me halutaan tuoda. Ja 100 vuotta Helsingin moottorikerhossa on hieno saavutus. Kerhon historia, junnut on aina ollut tärkeässä asemassa. Niin mitä tämä teidän aikaansaama niin kuin uusi nosto tähän hommaan on saanut alkuun? No se oli, että oltiin Keski-Kallion kanssa tuossa muutaman serveesan äärellä ja mietittiin, että mitä tässä voisi tehdä, vähän taas yhdistää porukkaa. Ja meillä on pitkä tausta lumilautailusta ja skeittimaailmasta ja autourheilusta ja kaiken ajan se yhdessä tekeminen ja fiilis. Ja sitten Helsingin moottorikerhossa satuin ajaa Päijänteen ympäri ajon maaliin ja kiitos vaan siitä. Ja sitten oli Kennut ja kumppanit, juteltiin, että junnujen kanssa haluttaisiin touhua ja muuta, niin ne oli, että ilman muuta junnuja kehiä ja jeesataan, ja sen jälkeen niitä on tullut ja me ollaan hieno porukka mukana ja ollaan voitettu Suomen mestaruuksia kerhojoukkueessa ja lisää junnuja tulee ja kaiken ajan on se, että on hyvä meininki ja tää on niinku sellainen yhteisö, tähän saa kaikki tulla ja pidetään hauskaa. Kuinka paljon noita junnuja on nyt tässä porukassa kokonaisuudessa? Mitähän meitä on tällä hetkellä? Meitä on varmaan ehkä sellainen reilu 10 kunta voi olla, että nyt rupeaa olemaan. Että silloin kun me lähdettiin, meitä oli 2. Siellä oli Haleeni, mun poika, ja sitten oli Keski-Kallion poika. Pikkuhiljaa. Eli teillä on tiivis porukka, niin teette sitten paljon tämmöisiä yhteistreenejä tai harjoituksia? No joo, ollaan oltu ulkomailla paljon treenaamassa ja Suomessa, ja mahdollisimman paljon yritetään käyttää noita meidän Helsingin moottorikerhon legendaarisia jäseniä, kuten Erikssoni, Tonia ja kumppaneita, niin yritetään käyttää, että saadaan vähän treeniä heiltä. Tonille vaan terkkuja, että tervetuloa taas radan varteen touhuumaan. No niin, tässä on tietysti kytkönä, että mitäs tuo kerho on tukenut teidän toimintaa? No me ollaan saatu kerholta tosi hyvin tukea ja jotain pieniä avustuksia tai muuta, mutta esimerkiksi niin kuin tämä valmennustoiminta, niin se on niin kuin ollut täysin ilmaista sitten kerholaisille ja muuta. Ja sitten sitä kehitetään myös lisää, että tämä on vähän sellainen kerho, kun tähänkin tulee aktiivisia porukoita, niin jos on ideoita ja idearikasta porukkaa, niin tämä on auki kaikille ja saa tehdä ja toteuttaa. Ja sitten ilmeisesti kerhon johto sanoo sitten, että toteutetaanko vai ei, mihin suuntaan mennään. Mutta se idea siinä on, että saadaan crossia eteenpäin ja junnut viihtyy ja sitä kautta tulee myös menestystä. No mitäs sitten, jos joku haluaa tulla mukaan tähän teidän porukkaan, niin kuinka siihen pääsee? No ei muuta kuin meillä on siellä Helsingin moottorikerhossakin yhteyshenkilöt ja voi soittaa mulle tai Keski-Kalliolle tai Kenulle tai ihan kelle vaan ja tulee meille touhumaan. Ja täällä ei ketään katsota, että onko jossain muussa kerhossa tai muussa, vaan jos motocrossissa tykkää tai esimerkiksi kesällä ollaan pelattu Helsingin moottorikerhossa aikana lätkääkin ja ollaan pelattu kaikenlaisia touhuja, niin idea vaan, että jos tykkää urheilusta touhua meidänkaan, niin tervetuloa. Ja täältä ei ketään niin sanotusti ketään katsota silleen niin kuin pitkällä nenällä, vaikka ne iso nenä mulla onkin. No niin, kiitoksia. Hei, kiitos. Ja kisassa on paras totta kai tietenkin jäätelö. Eikö ne muksut sanonut samaa? Jäätelö.